Kiva. Eli tähän me tarvitaan tietenkin korttipakka, niin kuin joku saattoi arvatakin. Ja sitten tällä kertaa me tarvitaan tämmönen liina. Jos sen saa pois päästä. Okei. Tässä. Sitten tällainen. Laitetaan se hetkeksi tähän odottaa. Okei. Korttipakka. 52 korttia, blää blää blää. Kyllä tiedät. Voidaan sekoittaa vähän se. Yes. Tässä vaiheessa mä plärään tätä pakkaa näin ja katsoja saa jossain vaiheessa seis. Mulla ei nyt katsojaa, niin seltää jossain vaiheessa. Okay. Tässä. Okei, yksi kortti. Ja se kortti on tässä. Muistakaa se. Ei oo pakko, mutta jos muistaa, niin se auttaa vähän nyt temppuun. Yes. Okei, toi kortti. Laitetaan sitä nytkin väliin. Ja se olisi voinut olla ihan mikä vaan näistä. Ihan mikä vaan. Sille ei tässä osaa mitään väliä. Okay. Ja laitetaan nämä kortit tänne korttikoteloon. Yes. Sitten otetaan tästä tää liina. Laitetaan, on se jossain keskellä joo, siinä. Tässä. Ja laitetaan tosta noin. Ja tommosen nippousen. Okei. Okay. Se näyttää täältä tästä ja takaa täältä. Yes. Nyt, jos mä vähän heilautan kättä tässä alapuolella, niin taikuus tapahtuu. Ja se kortti aina niin siisti. Alkaa tulla täältä läpi. Wow. Ja voin näyttää, että tää korttikotelo on täällä välissä. Se on täysin suljettu. Ja se kortti on, mikäs muukaan tuli. Hertta Neuvonen, teidän kortti. Kiitos.